Hello, hello! Pimeyden ytimeen. Tässä on tuore kirja, kirjoittaja Aarno Malin täällä vieraana, toimittaja ja tietokirjailija. Tervetuloa. Kiitos. Ja tämä on tosiaan kirja Tor-verkosta ja mitä kaikkea sieltä Tor-verkosta löytyy. Ja sä oot itse viettänyt aikaa siellä aika paljon. Me voitaisiin mennä tuohon Tor-verkon näihin, ikään kuin puhutaan siitä tekniikastakin vielä kohta, mutta aloitetaan ihan sillä, että miten sä ylipäänsä aloit tutkia tätä Tor-verkkoa? Miksi sä kiinnostuit siitä? Tor-verkossa alettiin käydä huumekauppaa vuonna 2011 ja sen jälkeen sitten mun silmiin osui joitakin englanninkielisiä artikkeleita siitä. Ja se heti herätti mun kiinnostuksen, että yhtäkkiä oli tällainen niin kuin internetin paha kaksoisveli, jossa pystyi tekemään asioita, joita internetissä ei muuten voi tehdä. Mä sitten sivusilmällä seurasin niitä juttuja ja sitten 2014 kaveri kertoi, että Suomeen on perustettu Silkkitie, eli suomenkielinen tällainen huumeiden kauppasivusto. Ja mä sitten perehdyin sen toimintaan ja samalla myös kryptovaluuttoihin ja ymmärsin, että tässä on nyt sellainen asia, joka niin kuin mahdollistaa jotain sellaista, mitä aikaisemmin ei vaan ole ollut mahdollista tehdä. Ja ymmärsin myös silloin hyvin konkreettisesti, että miten nämä Tor-verkon huumekauppasivustot mullisti huumemarkkinat ihan täysin. Että yhtäkkiä kuka tahansa voi muutamalla hiiren klikkauksella tilata postilaatikkoonsa melkein mitä tahansa huumeita. Ja kun sitten aloin miettiä sitä, että täältä niin kuin löytyi tällainen asia täältä Tor-verkosta, jota kukaan ei osannut ennalta nähdä, niin mitähän kaikkea muuta sieltä löytyy. Mm. Ja mulle tuli palava halu selvittää, että tai alkaa niin kuin kartoittamaan Tor-verkkoa. Ja mä löysin avoimesta verkosta paljon kaikenlaisia kauhutarinoita Tor-verkkoon liittyen, toinen toistaan hurjempia. Ja mietin, että jos edes osa näistä on totta, niin miksei julkisuudessa puhuta Tor-verkosta enemmän? Että onko nämä asiat liian hirveitä, vai eikö näistä oikeasti tiedetä, vai onko nämä kaikki pelkkää satua? Mm. Joten lähdin sitten matkalle selvittämään näitä mysteerejä. Ja sitten eräs alue vielä, minkä halusin tutkia myös, niin oli tämä Tor-verkon lapsipornomaailma. Mm. Eli Tor-verkko yleensäkin tunnetaan huumekaupasta ja lapsipornosta. Huumekaupasta löytyy aika paljon tietoa, mutta lapsipornosta ei löydy paljon mitään tietoa. Mutta kuitenkin selkeästi lapsiporno on hyvin iso osa sitä Tor-verkon rikollisuutta. Esimerkiksi erään 2014 julkaistun tutkimuksen mukaan jopa 80% Tor-verkon liikenteestä liittyy lapsipornoon. Mä sitten halusin tietää, että mikä tämä lapsipornomaailma oikein on. Ja ajattelin, että vaikka mä löytäisin sen lapsipornomaailman ja löytäisin niitä sivustoja, niin mä en varmaankaan pääsisi sinne sisälle. Mutta mä löysin sen maailman ja pääsin sivustoihin sisälle ja aloin kartoittamaan sitä. Ja muun muassa siitä se mun kirja kertoo. Joo, tosiaan minäkin, joka en siis sillä tavalla ole noissa asioissa sisällä, niin tiedän just sen, että huumeet ja lapsiporno on se juttu, mitä siellä pyörii. Miten jos ajatellaan tuolla tavalla, tämä on vähän teknisempää juttua nyt, mutta jos ajatellaan normaali verkkoa, minne ihmiset voi, eli netti, ja sitten on tämä niin sanottu dark web, jonne joo, pääsee ainoastaan tämän Tor-selaimen avulla, niin kuinka paljon sivuja siellä dark webissä on? Mä muistan törmänneeni johonkin väitteeseen, että siellä olisi jotain 100 000 piilopalvelua tällä hetkellä, mutta mä en tästä kyllä tiedä varmaa tietoa, että tähän, mitä sanoin, niin kannattaa suhtautua varauksella. Joo, mä yritän tässä vaan hakea lähinnä mittaluokkaa, että jos verrataan sitä normaali nettiin, niin onko se 1% vai promille vai miljoonasosa siitä vai minkä normaali nettiin verrattuna varmaan promille miljoonasosa. Niin, että se on niin mielettömän pieni loppujen lopuksi sitten. Joo. Joo. Miksi tämmöinen ylipäänsä on olemassa? Alun perin Tor-verkon kehitti Yhdysvaltain laivasto 90-luvulla. Siitä oli tarkoitus tulla tällainen tiedustelupalvelujen välinen väylä kommunikoida keskenään ja viestitellä. Mutta sitten jossain vaiheessa se päätettiin antaa ihan niin kuin tehdä siitä julkinen. Lopulta perustettiin Tor Project-järjestö, joka on nykyään vastuussa Tor-selaimen ja
Tor-verkon ylläpidosta. Niin tulee mieleen, että jos kerran nämä, joku pyörittää sitä Tor-palvelua siellä, ja se on täynnä lapsipornoa ja huumekauppaa, niin eikö siinä syyllisty rikokseen sitten? Kyllä, kyllä siinä syyllistyy rikokseen, että kyllä viranomaiset on ottanut kiinni esimerkiksi henkilöitä, jotka tarjoaa palvelimia Tor-verkossa muun muassa lapsipornosivustojen käyttöön. Mm. Et ongelma on yleensä se, että viranomaisten on hyvin vaikea jäljittää niitä Tor-verkossa olevia palvelimia, mutta jos niitä pystytään jäljittämään ja pystytään saamaan selville, että kuka sen palvelun tarjoaa, niin kyllä tämä palvelun tarjoaja joutuu silloin viranomaisten kanssa tekemisiin. Kyllä, kyllä. Joo, niin, että se on periaatteessa ne kaikki, se, että sä menet sinne sivuille, no mä tiedän, onko se sinänsä vielä rikos, mutta se, joka ylläpitää sitä sivua, se on rikos, ja sitten jos sieltä downloadaa itsellensä jotain, se on rikos. Onko kyllä, näin? Joo, että jos pidät hallussa ja levität, niin se on rikos. Joo, okei. Miten hyvin Tor-käyttäjä, tämmöinen Tor-selaimen käyttäjä on suojassa? Tarkoitan siis nyt tätä yksityisyyspuolta, että onko tavallaan 100% ei pysty jäljittämään? Kyllä. Että kun käytät Tor-selainta liikkuessa siellä Tor-verkossa tai avoimessa verkossa, niin ei sitä tietoliikennettä voi jäljittää. Toki jos itse tekee sellaisia mokia, että kirjoittelee jonnekin saiteille vaikka itsestään tunnistettavia tietoja, niin sitten joku voi alkaa jäljittää, mutta sehän ei ole Tor-verkon vika enää. Silloin voi syyttää omaa tyhmyyttään. Miten tässä esimerkiksi kun Silkkitien tapauksessa sitten kuitenkin ihmiset jäi kiinni, niin miksi niin pääsi käymään? No se johtuu siitä, että viranomaiset onnistuivat takavarikoimaan Silkkitien palvelimen, ja sieltä palvelimen sisältä löytyi sitten dataa, jonka avulla pystyttiin jäljittämään Silkkitien käyttäjiä. Et siinä Tor-verkon salaus ei pettänyt, vaan voisi sanoa, että tämän palvelimen salaus. Kaikki Silkkitien käyttäjät kuvitteli, että se palvelin olisi vähintään hyvin kryptattu, tai sitten, että sieltä ajan mittaan poistuisi tietoja. Mutta vaikuttaa siltä, että siellä oli tiedot kuin tarjottimella. Esimerkiksi Silkkitiellä, kun pystyi lähettämään yksityisviestejä muiden kanssa tai myyjien kanssa tai ylläpidon kanssa, Silkkitie väitti, että ne yksityisviestit tuhoutuu 3 kuukauden kuluttua. Mm. Mutta ainakin ostajien ja Silkkitien ylläpidon välinen viestittely jäi sinne talteen. Se vaan katosi näkyvistä. Eli viranomaiset pystyivät hyvin paljon sieltä löytämään sitä tietoa, ja vaikka sieltä puuttukin se kaikkein kriittisin tieto ilmeisesti, eli huumeita tilaavien henkilöiden yhteystiedot, niin viranomaiset keksi, että ne pystyy yhdistämään, tai ne pyysi siis Brasos Oy:ltä, joka myy bitcoineja, ne pyysi sieltä tiedot suomalaisista bitcoin-ostajista, ja niitä tietoja sitten yhdisti Silkkitien palvelimelta löytyviin tietoihin, ja sillä lailla pystyy selvittämään, että tämä nimimerkki onkin tämä henkilö, joka osti bitcoineja. Varsinkin jos osti Brasokselta bitcoineja ja siirsi ne suoraan Silkkitien lompakkoon, niin silloin siihen nimeen yhdistyy tämä Silkkitien lompakko, ja Silkkitien palvelimelta saatiin selville, että tätä lompakkoa käytti tämmöinen nimimerkki, joka osti sitä ja sitä ja tätä ja tätä. Niin sillä lailla saatiin selville, että tämä Esa-Pekka tilasi aivan valtavasti piriä ja koksua, ja siitä tuli nyt sitten vaikka vuosi vankeutta. Okei, eli no ei niin valtavasti siinä tapauksessa, mutta siis eli nyt kun sanot, että palvelin saatiin haltuun, niin tarkoittaako se, että saatiin joku siis fyysinen kone jostakin, mistä lie, oliko se Suomessa vai missä sitten oli se kone, mistä saatiin? Se palvelin oli Ranskassa, ja mun on sanottava, että nämä Tor-verkon tekniset, tai tämä tekninen puoli, se ei ole todellakaan mun vahvinta aluetta, joten mä en osaa tuohon sanoa sen tarkemmin, mä en lähde ottaa kantaa. No sanon kyllä kuitenkin sen verran, että käsittääkseni se on ihan fyysinen palvelin, joka sieltä sitten takavarikoitiin ja sieltä alettiin tietoja tonkimaan. Joo. Okei, mennään vähän näin Tor-verkon sieltä pimeältä puolelta löytyviin sisältöihin, että siellähän on tällaisia, sunkin tässä kirjassa kerrotaan aika paljon tällaisia, nämä on niin kuin aika horror-tarinoita, siis on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin Red Room, on yksi semmoinen, mitä Red Rooms, siellä on niin kuin useita tämmöisiä Red Roomeja, mitä minne voi mennä, sitten kaikenlaista muuta videomateriaalia, ja nämä liittyy siis ihmisten murhaamiseen ja kiduttamiseen. Eli kerro, mitä nämä on nämä Red Roomit? Ne on sellaisia sivustoja, joissa ihminen kidutus murhataan suorassa lähetyksessä, ja siinä sivussa on myös chatti, jonne ihmiset voi kertoa sille kiduttajalle, että mitä pitää tehdä seuraavaksi. Ja kiduttaja sitten tottelee yleensä sitä, joka maksaa kaikkein eniten. Mm. Mutta
kuten mä kirjassani sitten osoitan, niin Red Roomit, vaikka niistä löytyy avoimesta verkosta valtavasti kauhutarinoita, että ihmiset on omiin silmin mukaan nähnyt sellaisia, niin oikeasti ne on tekninen mahdottomuus, että kyse on urbaaneista legendoista. Millä tavalla se on tekninen mahdottomuus? Torverkko on niin hidas, että ei se pysty lähettämään hyvälaatuista striimiä ja vielä sillä lailla, että lupaa, että tämä ei nyt katkeile tai töki. Koska katsojat, jotka siihen osallistuu ja siitä maksaa, niin totta kai ne haluaa hyvälaatuisen striimin ja ne haluaa myös tietää, että se striimi toimii eikä katkeile ja nyi. Mm. Tämä ei ole mahdollista. Ja sitten toinen ongelma liittyy rahan siirtoihin, että jos vaikka ajatellaan bitcoineja, niin ne bitcoin-siirrot kestää aika kauan ja joku anonyymi kryptovaluutta, vaikka Monero, se on paljon nopeampi, mutta Monero-siirrotkin, ne vie sen oman aikansa. Eli jos tällainen Red Room olisi olemassa ja siellä aina katsottaisiin, että kuka maksaa eniten, ja sitten pitäisi alkaa odottelemaan, että no, milloinkohan se rahansiirto ihan oikeasti tapahtuu, ennen kuin kannattaisi jatkaa, koska muutenhan se rahansiirto ei välttämättä koskaan toteutuisi. Mm. Siinä olisi helppo huijata. Niin. Okei, eli mutta sitten kuitenkin säkin kerrot tässä kirjassa semmoista tapauksesta, jossa aika yksityiskohtaisesti kuvaillaan, mitä tämmöisessä yhdessä Red Roomissa on tapahtunut, ja siellä on siis, siinä on ihminen semmoisella sairaalapöydällä ensin, ja sitten kaikenlaisia kidutusvälineitä on siellä huoneessa, ja sitä kidutetaan, ja veri lentää, ja kirkumista kuuluu, ja lopulta se sitten tapetaan se ihminen siihen. Niin, nämä tarinat, niin kukaanko ei koskaan ole nähnyt sitä itse videota? Ne on ainoastaan kertomuksia sitä videosta. Kyllä, juuri joo. Näin. Okei, onko ne kaikki näihin Red Roomeihin liittyvät, että mistään ei oikein kuin sitä suoraa videomateriaalia, että se on ainoastaan vaan se. Mihin liittyy sitten, että Hollannista löytyi tällainen konttien kokoelma, jossain vaiheessa poliisi löysi, siellä oli siis, oliko niitä 7 vai paljon? Joo, 7. Joo, ja niissä konteissa oli kaikenlaisia, jokaisessa erilaisia kidutusvälineitä ja sitten yhdessä oli vielä tämmöinen niin kuin murhaamiseen tavallaan tarkoitettu välineistö. Mihin se liittyy? Siitä mulla ei ole tietoa, että en tiedä, onko poliisi siitä sitten tiedottanut myöhemmin ja kertonut, että mistä siinä ihan oikeasti oli kyse, mutta kun poliisi tiedotti löytäneensä nämä kontit, niin välittömästi alkoi YouTubeen esimerkiksi ilmestyä videoita, joissa uskottiin, että tämä on nyt todiste siitä, että Red Roomeja on olemassa, koska varsinkin yhdessä kontissa oli hammaslääkärin tuoli keskellä konttia ja sitten siihen oli kiinnitetty remmit käsien ja jalkojen sitomista varten, eli se oli selkeästi kiduttamista varten ja sitten siellä oli myös kameroita, joilla pystyi niin kuin, no niin, tämä sitten toimi monien mielestä todisteena siitä, että kyse on Red Roomista, mutta siinä oli ilmeisesti kyse sitten jostain ihan muusta. Niin, eikö tuo nyt soveltuu vaikka kauhuelokuvan tai jonkun pornon kuvaamiseen myös. No joo, mutta kyllä se vaikutti siltä, että ne oli tehty ne systeemit jotain muuta varten kuin elokuvan kuvaamista. Okei, niin että siinä oli, mistä tämä epäilys? Niin kuin oliko se jotenkin piilotettu? Vai joo, mikä se, joo. Oli. Kyllä kaikki oli tehty salassa. Ja sitten esimerkiksi ne muut kontit, jotka oli ilmeisesti ihmisten säilömistä varten, no sinne oli tehty käymälätkin oikein, niin ne oli äänieristettyjä. Ja sieltä löytyi seiniin ja kattoon kiinnitettyjä käsirautoja. Mm. Eli aivan kun niissä olisi ollut tarkoitus varastoida tai säilyttää ihmisiä, sitten yksi kontti oli kidutusta varten. Just joo. Sieltähän löytyi itse asiassa, Hollannista tulee nyt vaan mieleen, löytyi siis vastaavanlainen kontti, jossa oli ihmisiä. Siellä oli pari kymmentä itse asiassa naista. Ja jos en muista, oliko kaikki, mutta ainakin suuri osa niistä oli kuollut. Ja siinä oli kysymys käsittääkseni siitä, että se oli tämmöinen human trafficking systeemi, jossa oli kuljetettu varmaan prostituoiduksi naisia jostakin kehitysmaasta. Ja en mä tiedä, oliko ne unohdettu sinne vai mitä siinä oli käynyt, mutta sieltä oli siis happi loppunut lopulta. Joo. Ja oli kuollut sinne. Että tuommoinen kuvio sieltä löytyi. Mitä on sellaisia kamalia, mitkä sitten on totta? Jos nämä on niin kuin hölynpölyä nämä kauhutarinat näistä Red Roomeista, niin mikä on totta? No eräs tarinoista, joihin törmäsin silloin aikanaan, kun aloin tutkia Torverkkoa oikein kunnolla, niin eräs tarinoista liittyy tällaiseen sadististen pedofiilien yhteisöön, että on joukko sadistisia pedofiileja, jotka tuottaa materiaalia, jossa kidutetaan ja raiskataan ja tapetaan lapsia. Ja että tällainen yhteisö löytyy sieltä Torverkosta. Mä toivoin, että tämäkin olisi urbaani legenda, mutta juuri tuo sitten osoittautui olevan ihan totisinta totta. Miten sulla oli? Mä tiedän siis sen, kerrot tuossa aikaisemmin, että sä oot joutunut käymään terapiassa tästä. Joo. Mitä sulle tapahtuu?
alun perin, kun mä löysin tämän lapsipornomaailman, niin se oli valtava shokki mulle. Ja mä halusin puhua siitä paljon ihmisten kanssa, mutta ihmiset ei halunnut puhua minun kanssa niin kauheasta aiheesta. Että yleensä kun mä kerroin tästä, mitä mä oon löytänyt Tor-verkosta, niin ensin ne sanoi, että en olisi ikinä uskonut, että tollaista voi olla olemassa. Ja seuraavaksi ne pyysi, että mä olisi hiljaa. Mutta mulla oli niin kova tarve puhua, että mä välillä aloin ryöpsäyttelemään niitä juttuja ja ihan väärissä tilanteissa, koska omat päivät meni silloin siihen aikaan siinä, että mä vaan sukelsin sinne syvemmälle ja syvemmälle, ja mulla oli ihan hirveä tarve purkaa sitä kaikkea jollekin. No lopulta mä soitin auttavaan puhelimeen, ja ne neuvoi, että mun pitäisi mennä lääkärille. Ja lääkärille kun kerroin asian, niin hän sitten järjesti mulle tapaamisen kahden psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa. Ja heitä sitten kun tapasin ja kerroin asiani, niin hekin oli niin järkyttyneitä, että ei he oikein osannut sanoa juuta eikä jaata, ja siinä sitten pitkiä aikoja vaan istuttiin hiljaa kolmistaan. Sitten myöhemmin mut ohjattiin traumaterapiaan, ja kun traumaterapeutti kuuli, mistä on kyse, niin hän meni aivan sekaisin, ja hän oli monta minuuttia niin silleen, että häneltä ei saanut mitään selkeää lausetta suustaan. Ja sitten kun hän lopulta pystyi puhumaan, niin sanoi, että hän ei halua kuulla tästä aiheesta enää yhtään mitään. Ahaa. Joo. No miten tämä tällainen terapia auttaa, jos sulle sanotaan, että sä et saa tulla tänne terapiaan? Löysitkö lopulta jonkun terapeutin, joka sitten pystyy auttamaan sua? Ei, tässä koitettiin sitten sellaista, mikähän se oikea termi on, silmänliiketerapia, rapid eye movement juttu. Mä en muista sitä tarkkaa termiä nyt, mutta mä kävin 3 kertaa hänen luonaan ja me kokeiltiin tällaista niin kuin silmänliiketerapiaa. Ja en tosiaan sitten puhunut enää näistä mua vaivaista asioista ollenkaan, vaan oli vaan sitä semmoista terapiaa. Ja mä aluksi ajattelin, että tästä voisi olla apua, mutta toisen kerran jälkeen alkoi tuntua, että ei ehkä sittenkään ole. Ja 3. kerran jälkeen totesin, että tämä on nyt kyllä ihan turha, että tämä ei auta mua yhtään. Ja se loppui sitten siihen. Kuulostaa huuhalta suoraan sanottuna. No ei ainakaan minun auttaa. Okay. Mutta jäikö sun terapia käynyt sitten siihen, että käytännössä siis lopputulos oli se, että kukaan ei voinut auttaa sua, kun ei halunnut kuulla ne terapeutit mitään vaan. Näin se on. Mutta on sanottava näistä 2 psykiatrisesta sairaanhoitajasta, että mä tapasin heitä sitten myöhemmin uudestaan. Ja he oli keskenään käsitellyt tätä asiaa. Ja sitten sillä toisella tapaamiskerralla me pystyttiin jo puhumaan ihan järkevästi, että siitä pointsit heille. Mutta jotenkin mä koin, että sekään ei nyt sitten ollut se juttu, että tällä hetkellä musta tuntuu siltä, että mä en tarvitse mitään terapiaa. Että totta kai ne asiat, jotka mut järkytti, ne tulee mieleen monta kertaa päivässä, mutta ne ei enää silleen hallitse mun elämää, eikä saa mua otteeseensa, vaan mä pystyn hetken, kun ne on mun päässä pyörinyt, niin siirtämään ne syrjään ja jatkaa taas arkeani. Mutta tässä on siis auttanut parhaiten aika, voisi sanoa niin. Ja sitten toki tämä kirjan kirjoittaminen on nyt oma semmoinen helpottava asiansa, että kun mä olin kerännyt niin valtavasti tietoa siitä netin lapsipornomaailmasta ja pelkäsin, että se kaikki tieto jää hyödyntämättä, että pääsinkö mä ikinä niin kuin tuomaan sitä julki. No onneksi nyt on tämä kirja kirjoitettu ja mä sain kaiken purettua sinne paperille. Nyt mun ei tarvii ikään kuin enää kantaa niitä asioita mukana, niin vaan on tosi helpottunut olo, että nyt mä voin niin kuin ainakin sen osalta lopettaa niiden ajattelun. Mutta miten sulla oli myös vaikeuksia saada julkistettua sitten lehtijuttuja, että lehdet ei halua julkaista tämmöistä näin brutaalia materiaalia? Joo, eli mä sovin syksyllä 2016 Suomen Kuvalehden tuottajan kanssa, että mä alan tutkimaan tätä Tor-verkkoa ja hyvin nopeasti tarkentui, että mä alan tutkimaan lapsipornomaailmaa ja teen siitä jutun. Ja sitten se jutun piti tulla julki ensimmäisen kerran, muistaakseni noin 3 kuukautta myöhemmin tammikuussa, mutta se julkaisu peruuntui sitten viime hetkellä. Ja sen jälkeen se piti julkaista monta kertaa, mutta aina se peruttiin. Ja siihen liittyi monenlaisia asioita, mutta eräs toinen tuottaja sitten myöhemmin sanoi minulle, että kyllä he lehdessä mietti, että voiko he julkaista tätä ollenkaan. Yhteensä siinä lehtijutun tekemisen aloittamisessa tai siitä aloittamisesta siihen julkaisuajankohtaan kesti 1 vuosi ja 8 kuukautta. Ja se oli raastavaa aikaa, kun mä pelkäsin, että se juttu ei tule koskaan ulos. Ja se oli raastavaa myös sen takia, että mähän jouduin koko ajan seuraamaan intensiivisesti sitä lapsipornomaailmaa siltä varalta, että sillä tapahtuu jotain sellaista, joka vaikuttaa siihen lehtijuttuun.
Eli mä olin vuoden jo 8 kuukautta todella syvällä siellä maailmassa. Se hyvä puoli siinä tietysti jälkeenpäin ajatellen oli, että mä opin tuntemaan sen tosi hyvin ja pystyin nyt kirjoittamaan siitä kirjan. Mutta silloin aikanaan se oli kyllä aivan äärettömän rankkaa, ja varsinkin kun pelkäsi, että sitä juttua ei edes julkaista. Joo, ymmärrän. Kyllä niin kuin nyt kun kuuntelen sua tässä, niin aika suurella todennäköisyydellä, lähes 100% varmuudella voin sanoa, että musta ei olisi vastaavaan. Okay. Joo. Kyllä varmaan edellyttää erityistä luonteenlaatua myös. Miten, tiedän nyt, puhuttiin aikaisemmin tästä jo, niin nyt tämä lapsiporno on yksi, mutta sitten kun seurasi tätä huumekauppaa ja muuta siellä, niin sen ikään kuin kylkiäisenä tuli tällainen viranomaishuijaus, jonka tavallaan paljastit, niin kerro tämä, mistä siinä oli kysymys? Se liittyy Silkkitiehen siis. Joo, eli Suomen ensimmäiseen ja pitkäikäisimpään tällaiseen huumemarkettiin Torverkossa. Ja kävi sillä lailla, että tuossa vuodenvaihteessa, 2018-2019 vuodenvaihteessa, niin Torilaudalla, eli silloisessa semmoisella keskustelupalstalla, mikä oli Torverkossa, jossa myös myytiin huumeita, niin sinne kirjoitti henkilö, joka väitti olevansa Silkkitien asiakaspalvelu. Ja Silkkitiellä oli tosiaan tämmöinen asiakaspalvelu, johon sai ottaa yhteyttä. Ja tämä henkilö sanoi, että Silkkitien palvelimen vuokra on maksettu helmikuun loppuun saakka, ja siitä eteenpäin sitä ei enää makseta. Eli Silkkitien taivan loppuu siihen. Ja niin siinä sitten kävi, että kun helmikuu vaihtui maaliskuuksi, niin Silkkitietä ei enää ollut. Sivusto oli ikään kuin tyhjää, jos sinne yritti mennä. Ja reilut 2 kuukautta myöhemmin toukokuussa viranomaiset ilmoitti, että he on takavarikoinut Silkkitien palvelimen. Ja silloin myös sinne Silkkitien verkko-osoitteeseen ilmestyi ilmoitus, että tämä piilopalvelu on suljettu. Se oli englanninkielinen ilmoitus. Ja sitten myöhemmin samana vuonna joulukuussa 2019 viranomaiset piti tiedotustilaisuuden, jossa sanoivat, että he olivat sulkeneet Silkkitien. Mm. Ja minua se suuresti ihmetytti, koska olin kuitenkin etukäteen nähnyt sen ilmoituksen Silkkitien sulkeutumisesta, jossa oli vielä kerrottu se tarkka ajankohta. Joka piti paikkansa. Kyllä. Niin. Eli viranomaiset otti tästä kunniaan itselleen tekemättä yhtään mitään. Kyllä. Eikö tämä liittyy toinenkin vastaavanlainen liittyy sen doppikauppaan? Joo. Se oli yksi sivusto siellä kanssa, vai onko se vieläkin toiminnassa? Ei ole enää. Eli se oli Silkkitiellä toimiva organisaatio. Se oli Suomen suurin organisaatio, joka myi huumeita. Et se ikään kuin jopa dominoi Silkkitietä sen ensimmäiset vuodet. Se oli niin ylivoimainen myyjä se doppikauppa. Ja elokuussa 2016 Tulli piti tiedotustilaisuuden, jossa kertoi paljastaneensa doppikaupan, eli Suomen suurimman huumekauppaorganisaation. Mutta oikeasti doppikauppa kyllä myi huumeita Silkkitiellä silläkin hetkellä, kun Tulli piti sitä tiedotustilaisuuttaan. Että Tulli oli saanut kiinni kyllä doppikaupan johtajan, mutta itse organisaatio oli jatkanut toimintaansa keskeytyksettä siitä huolimatta. Onko siellä nyt Silkkitiellä, tuolla Torverkossa mitään suomalaisia huumekauppaa? Siellä oli Silkkitie ja sitten tämä Torilauta, onko ne molemmat suljettu tällä hetkellä vai mikä se tilanne on? Joo, eli nämä huumekauppasivustot täytyy jakaa Silkkitien kaltaisiin marketteihin ja sitten kuvalautoihin. Eli näissä marketeissa niin niissä huumeet maksetaan, ne on vähän niin kuin tori.fi, tai no ei, en sanokaan mitään, ei sittenkään. Eli niissä maksetaan huumeet kryptovaluutoilla, ja sitten ne huumeet lähetetään postitse tai toimitetaan maastokätköihin. Ja tällaisilla sivustoilla on paljon erilaisia myyjiä ja huumeita myynnissä laidasta laitaan. Sitten on erikseen kuvalaudat, jotka on siis pohjimmiltaan keskustelupalstoja, mutta niissä se huumekauppa toimii sitten sillä tavalla, että ne on jaettu alueiden mukaan, että eri kaupungeilla on omat alueet ja myyjä jättää oman alueensa alalaudalle viestin, jossa kertoo, että mitä hänellä on myytävänä, mihin hintaan ja miten hänet tavoittaa. Yleensä on semmoisen pikaviestipalvelun kuin Vicker-tunnus. Mm. Ostaja sitten ottaa hänen yhteyttä Vickerille, sovitaan kaupoista ja nähdään kasvotuste, jolloin rahat ja huumeet vaihtaa omistajaa. Mm. Tätä kutsutaan tällaiseksi lautahuumekaupaksi ja sitten on erikseen ne Silkkitien kaltaiset marketit. Onko näitä toiminnassa tällä hetkellä suomalaisia? Ei ole suomenkielisiä tällä hetkellä toiminnassa. Eli Silkkitien jälkeen tuli semmoinen marketti kuin Sipulimarket, sitten tuli Spurdomarket, ja Spurdomarket sulkeutuu viime lokakuussa. Ja kuvalaudoista ensimmäinen tällainen, jossa tämä huumekauppa oli näin järjestäytynyttä, niin oli Sipulikanava, sitten tuli Torilauta,
keskustori ja sitten vielä muutama yrittäjä. Ja tällä hetkellä ei ole sitten sellaistakaan sivustoa ollenkaan. Eli se on vähän, tai aika paljonkin niin kuin ihmetyttänyt, että miten yhtäkkiä tämä Suomen nettihuumeskene romahti ihan täysin. Se oli todella elinvoimainen ja vahva, ja sitä huumekauppaa käytiin todella paljon. Mutta yhtäkkiä meillä ei olekaan henkilöitä, jotka haluaisi ylläpitää tällaisia kotimaisia sivustoja. Ja nyt on itse asiassa tullut yksi uusi tämmöinen marketti, tai se on aivan uudenlainen konsepti. Siinä on yritetty yhdistää tällainen markettikauppa ja myös kuvalautakauppa. Mutta se on aivan uudenlainen viritelmä, ja siellä ei ole vielä yhtään myyjää. Saa nähdä, onnistuuko se houkuttelemaan myyjiä sinne ja alkaako siellä kauppa käymään. Mm. Voiko tämä liittyä siihen, että kun se palvelin saatiin sieltä Ranskasta kiinni, niin nyt on sitten näillä palvelun pyörittäjillä tietenkin iso tai perusteltu huoli siitä, että ne jäävät kiinni siitä? Se. No mä en usko, että se ongelma on siellä, että selitys on varmaankin se, että se on hyvin vaikeaa ylläpitää sellaista sivustoa. Se on muuttunut koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi, koska viranomaisista on tullut parempia ja sitten on todella paljon tällaisia niin kuin hakkereita, jotka yrittää murtautua huumekauppasivustoille viemään rahaa. Mm. Että itse asiassa mä näkisin, että tällaiset hakkerit ja varkaat, niin ne on jopa pahempi riesa kuin viranomaiset. Eli henkilö, joka perustaa Silkkitien kaltaisen kauppapaikan, niin hänen täytyy nykypäivänä olla todella taitava koodaaja, koska semmoinen kauppapaikka, sillä on ensinnäkin paljon rahaa, se houkuttelee kaikkein parhaat nettikriminaalit paikalle varastamaan sitä rahaa. Mm. Ja nämä varkaathan on sellaisia, että no siis jos Torverkon huumekauppialta anonyymisti onnistut viemään rahaa, niin et sä käytännössä joudu ikinä mihinkään vastuuseen siitä. Mm. Eli jos sieltä sitten onnistuu pihistää ne rahat, niin on täysin turvassa. Niin, vaikea sinun mennä, että kerkosilmoitusta. Niinpä. Sitten nämä kuvalaudat, niin niiden ylläpitäjät hän ei saa työstää minkäänlaista palkkaa. Et se on ihan semmoista niin kuin aktivismiin pohjautuvaa hommaa. Markettien ylläpitäjät saa siivun kaikista tehdyistä kaupoista, ja parhaiten markettien ylläpitäjät on miljonäärejä. Mm. Mutta kuvalautojen ylläpitäjät ei saa rahaa ollenkaan. Sen sijaan he joutuu näkemään valtavasti vaivaa moderoidakseen sitä sivua ja pitääkseen sen pystyssä, ja kaikenlaisia hyökkäyksiä vastaan toimiessaan, ja sitten he saa vaan viranomaiset niskaansa ja joutuvat elämään jatkuvassa pelossa ja päätyvät linnaan, jos jäävät kiinni. Eli se on hyvin epäkiitollista puuhaa. Mä luulen, että se on suurin syy siihen, miksi meillä ei ole tällä hetkellä niitä kuvalautoja. Mm. Ja sitten kaikenlaiset huijarit on muodostunut todella isoksi riesaksi näillä kuvalaudoilla, eli varkaat, ryöstäjät ja huijarit. Eli sovitaan huumekaupoista jonnekin syrjäiseen paikkaan, mutta siellä onkin toisella osapuolella kaverit pensaissa piilossa ja sitten toinen osapuoli hakataan ja siltä viedään kaikki mahdollinen, mikä irti lähtee. Tällaista tapahtuu todella paljon. Tai sitten myydään huumeita, jotka ei oikeasti olekaan huumeita, vaan jotain ihan muuta. Niin, ja eikö tuossa nyt tulee vaan mieleen siis, että jos se toimii näin, että sulla on jossain netissä yhteystiedot, wickerit ja muut, niin sitten poliisi ottaa yhteyttä suun ja sopii kaupat. Ja mistä sä tiedät? Kyllä, niin, se on myös niin. Iso ongelma näiden Torverkossa operoivien ihmisten näkökulmasta, että poliisi tekee valeostoja. Mm. Kuka tahansa ostaja voi periaatteessa olla poliisi. Oliko tässä muuten tässä Silkkitie-tapauksessa vielä niin, että osa niistä asiakkaista niin antoi ihan oikeat yhteystietonsa sinne, omat nimet ja kaikki? Että ne oli sieltä suoraan valluut, että jaha, että Jari Hämäläinen tilannut näköjään himansa tuosta noin 7 grammaa kokaiinia. Kyllä siellä piti antaa ne yhteystietonsa, tai no ainakin jotkut yhteystiedot, mihin ne huumeet lähetetään. Mutta minun tietääkseni palvelimelta just sitä tietoa ei löytynyt. Että se tieto sitten saatiin ikään kuin yhdistämällä Prasokselta saatuja tietoja niihin palvelimen niin, tietoihin. Niin, niinhän se olikin jo kerroksi. Joo. Onko totta toi Torverkko, niin siitä on kuitenkin myöskin hyötyä, että se ei ole pelkästään rikollista. Mikä se hyöty on, mikä sitä saavutetaan? Sananvapauden kannalta ainakin hyvä keksintö. Ja mä uskoisin, että tällä hetkellä esimerkiksi Venäjällä moni käyttää Torverkkoa kiertääkseen sitä sensuuria, kun tuntuu, että siellähän niiden ihmisten netin käyttöä sensuroidaan koko ajan enemmän ja enemmän. Niin uskon, että Torverkko tai Torselain on yksi käytössä oleva keino kiertää sitä sensuuria. Mm. Pääseekö nyt esimerkiksi Netflixen toimii näin, että eri
eri valtioissa on erilainen sisältö. Et Suomessahan ei ole esimerkiksi kaikkea sitä sisältöä, mitä Yhdysvalloissa on. Nyt VPN-lähän mä pääsen kiertämään sen ja näkemään tällä tavalla Yhdysvaltojen sisällön Netflixistä. Mutta toimiiko Tor samalla tavalla? Jos mä vaan lataan Tor-selaimen, niin luuleeko se sitten, että mä oon Yhdysvalloissa? Niin, että sä voisit niin tulla, kun se arpoo ne palvelimet, niin se voi ajatella, että sä tulet vaikka Yhdysvalloista tai Saksasta. Niin mä en kuule ikinä kokeillut, mutta voisin kuvitella, että onnistuu, mutta en pysty sanoa mitään varmaksi. Mutta sille ei myöskään pysty kuitenkaan katsoa, jos kerran se striimaaminen on niin, että se on niin hidas. Eikö sä niin ihan sanoit, että se onnistuu? Joo, se on siis hidas silloin, jos koetat ladata jotain Tor-verkon palvelimella olevaa striimiä. Eli Tor-selaimella voi katsoa esimerkiksi YouTube-videoita oikein hyvin, koska YouTuben palvelimet on avoimessa verkossa. Mutta jos se palvelin on siellä Tor-verkon sisällä, silloin yhteys hidastuu niin paljon, että striimin katsominen on kyllä todella vaikeaa, ellei mahdotonta. Muistan, että yhdellä palkkamurhasivustolla oli semmoisia HD-tason videoita. Mä yritin katsoa niitä pöytäkoneellani, joka on kuitenkin ihan kohtalaisen hyvätasoinen ja tehokas, niin mä pystyin katsoa noin 2 sekuntia aina kerrallaan. Sitten tuli pitkällä taustauko. Onko noissa, nyt kun sä mainitsit tuon palkkamurhan, pitikin kysyä, se unohtui multa aikaisemmin, että onko sieltä kautta, tiedät sä, että Tor-verkosta olisi tilattu palkkamurhia? On joo, mutta ei yhtään, tai siis palkkamurhia myyviltä sivustoilta on tilattu vaikka kuinka paljon palkkamurhia, mutta ne ei ole tiettävästi koskaan toteutuneet, koska ne on huijauksia ne palkkamurhasivustot. Mutta muulla tavoin on Tor-verkossa kyllä sovittu palkkamurhia, jotka on toteutunut, ja meillä on täällä Suomessakin tapahtunut sellainen. Se oli muistaakseni 2019, mä en nyt valitettavasti muista ihan tarkkaan tätä, että milloin se silloin tapahtui, mutta tämmöinen henkilö, joka esiintyi nimellä Musta Kolmio, niin kirjoitti Torilauta-nimiselle Tor-verkon keskustelupalstalle, että hän myy käytännössä murhia. Ja mä aloin seuraa sitä keskustelua, silloin mä ajattelin, että ton tyypin on pakko olla huijari, koska ne kaikki Tor-verkon palkkamurhasivustot, niin ne on huijauksia. Mutta tämä henkilö ei ollutkaan huijari, ja hän sitten hän sai asiakkaan ja suoritti murhan, ja jäi sitten kiinnikin kyllä samaan tien, ja niin jäi se asiakaskin. Ketä ne oli? Asiakas oli semmoinen, muistaakseni, parikymppinen mies, joka palkkasi tämän Mustakolmion tappamaan hänen isänsä. Ja tarkoituksena oli sitten saada perintörahat, joilla maksaa tälle Mustakolmiolle. Mm-hmm. Ja erittäin surullinen tapaus kyllä. Myös se, ja hän suoritti sen murhan, siis murhasi tämän ihmisen. Kyllä. Joo. Ja jäi heti kiinni. Menikö siinä 1,5 vuorokautta, kun hänet pidätettiin? Et siinä meni kaikki pieleen ja se teki todella amatöörimäisiä virheitä. Ja sitten tämä asiakas niin oli paljastanut henkilöllisyytensä tälle Mustakolmiolle ja lähettänyt valokuvia itsestään ja muuta. Eli sitten saman tien saatiin tämä asiakaskin kiinni. Kyllä, okei, joo. Mä menisin tuohon kysyä, että mikä on hirveintä, mihin sä Tor-verkossa törmäsit, mutta sehän tulikin kyllä käsiteltyä, että antaapa olla. Miten vielä tämmöinen kysymys tähän rikollisten kiinni saamisen todennäköisyyteen, niin onko se, mitä sä sanoisit, että miten todennäköistä se on, nyt kun on esimerkiksi tämä Silkkitie-tapaus, jossa palvelin tosiaan saatiin sieltä, niin onko se todennäköinen tapahtuma joskus tulevaisuudessakin? No, Silkkitien seuraajan Sipulimarketin palvelimen viranomaiset myös sai haltuunsa. Se tapahtui joulukuussa 2020 ja minun tiedossa ei ole vielä ketään, joka olisi joutunut poliisin kanssa tekemisiin tämän takavarikon vuoksi. Tiedän, että se palvelin oli kryptattu hyvin ja se sivusto oli tehty sellaiseksi, että sieltä oikeasti tuhoutui niitä tietoja, kun ne kävi vanhaksi. Että aika näyttää, miten tässä vielä käy, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että se palvelin oli erittäin hyvin kryptattu ja Sipulimarketin käyttäjät saa olla rauhallisin mielin. Joo, kyllä. Se on sitten kiinni lähinnä siitä. Mutta miten vielä semmoinen kysymys, että miten ne poliisit voi saada tietää, missä se palvelin on, jos se voi olla missä päin maailmaa hyvänsä? No, tähän eräs alan guru, joka siis tuntee tämän teknisen puolen oikein hyvin, niin hän selitti minulle, että voi kun mä muistasin tarkkaan sen selityksen, mutta kertoi, että kun jollekin palvelimelle, johon kohdistuu paljon liikennettä, niin jos se yhtäkkiä katkeaa, niin pystytään, muistaakseni
puhelinverkkoa pitkin jollain tavalla selvittää, että mistä ikään kuin fyysisestä lähteestä on samaan aikaan se liikenne katkennut. Sipulimarketin tapauksessa kävi silleen, että palvelun tarjoajalla oli joku tekninen vika, jonka takia Sipulimarket pimeeni vuorokauden ajaksi. Noin 1,5 kuukautta myöhemmin viranomaiset sai sen takavarikoi siis sen palvelimen. Eli ilmeisesti viranomaiset näki, että joku paikka, johon meni valtavasti liikennettä torverkossa, niin se liikenne pysähtyi just sillä hetkellä, kun tämä palvelin meni, siihen tuli joku tekninen ongelma, ja sitten kun silkkitie taas palasi linjoille, niin siihen palvelimeen kohdistui taas paljon liikennettä. Ja vaan Sipulikanava. Sipulimarket. Sipulimarket, joo, niin. Joo. Okei, niin joka tapauksessa, että siinä on joku tällainen aukko, millä sen pystyy, mutta se edellyttää sitä, että se katkeaa se liikenne ilmeisesti. Niin, kyllä. Koko ajan se, niin. Ja jos tällä lailla viranomaiset sen pystyy jäljittämään, niin sitten se selittää sen, että minkä takia Silkkitienkin palvelin onnistuttiin takavarikoimaan noin 2 kuukautta sen sulkeutumisen jälkeen. Eli jos jotenkin viranomaiset näki, että tuohon yhteen paikkaan on mennyt paljon liikennettä ja nyt se liikenne katkesi samaan aikaan, kun Silkkitie lakkasi toimimasta. Niin. Sitten alettiin jäljittää, että missä on tämä fyysinen kohta, mihin se kaikki liikenne kohdistui. Ne osaa päätellä sen sitten siitä. Hyvä. Kiitoksia vierailusta, Arno Malinen. Tosiaan tässä on sun tuore kirja. Näytetään se kerran vielä tuohon katsojillekin. Eli tämä on Pimeyden ytimeen. Ja tässä on aika paljon kamaa, mihin siellä olet törmännyt, että kun luin tätä, niin en ihmettele yhtään tätä sun terapia-hakeutumista, mutta siitä vaan lukemaan. Kiitos vierailusta. Kiitos.